meillä mitään ongelmia. Tuokse päästä hyvän tahtoinen avoinkin, se on vielä +3. Ja toi kovuus. Nämä erikoiskokeet, niin ihan kohtuullisen kovaa se on tää näyttö. Varmaan on niinku ohjaaja kohtaan saattaa olla sitä pehmeyttä niinku ehkä. No ei se kyllä se on muokin kohta. Ei, siis sitä just mä oon miettinyt, että on se on tosi semmonen, että minä osaan itse. Joo, kyllä se niinku haluaa hoidella niin ja on, niinku, se on älyttömän kiinnostunut kaikista asioista, niin sekin varmaan sitä vie, että ei sitä pehmeyttä kauheasti täällä näkyy, niin pakko laittaa toi kohtuullisen kova +3 temperamentti. Sitä on ehkä roppakaupalla annettu. Eli se on se huomiokyky, oikea-aikainen suunta ja sopeutuminen tämmöisiin muuttuviin tilanteisiin. Niin erittäin vilkashan se on. Vauhtia riittää kyllä. Se on tuo +1. Sitten meillä on hermot. No ei niissäkään mitään vikaa, mutta niistä korkeammalle saada kuin hieman rauhaton. Eli se on toi +1A. Joo. Ihan normaalit hermot sillä. Ja taisteluhalu, lihasten käyttö. Se tykkää sitten ja nauttii siitä ja taistelee sitten vielä täällä juttujakin vastaan. Okei, pitäisi olla ehkä vielä vahvempi siinä taistelussa kepillä. Yleensä se pitäisi halua omia se itselleen, mutta se viimeinen silaus sitten puuttuu, mutta kyllä se tuonne 2 menee, että +2A kohtuullinen se on. Ja puolustushalu, miten teillä laumaa se haluaa puolustaa. No, tässä on halusta kyse, ei kyvyistä. Et kyllähän sillä halua on, kyllä se siinä välissä pysyy tosi hyvinkin vielä. Eli pakko se on kohtuullinen ja hillitty sieltä, että sen voi ottaa sut sen koiran sit sen hyökkäyksen jälkeen, kunhan osaa käyttäytyä. Ja terävyys tuossa seinällä, miten sitten saisi aggressiivisen, niin sitä sitten ei kyllä ihan tuu. Et se on sitä mieltä, vaan ihan ihana tuttu, että hän on täällä. On niinku liina pinkeenä siinä. Mä kuulosti, että se oli ihan paniikissa. Ei joo, se oli vaan ihana äkkiä. Mutta se on koira, joka ei ota lainkaan terävyyttä, et ei ole sellaista aggressiota sieltä esiin ihmistä kohtaan. Ja sitten on vielä pohjana toi toimintakyky. Siinä on kelkkä- ja pimeähuoneen erikoiskokeet ja kumpikin oli todella hyvin. Kaivetaan maata jatkojaan. Pieni käytännön pila. Ei siellä ole mikään huonosti mennyt täällä. Et se pienesti ajatellaan, että se tuolla puolustaa. Tai, niin itse asiassa me laitettiin se pieni ilman jäljelle jäävä, ei me laitettu ilman terävyt, sori, mä oon taas jotain höpisin. Mutta sitten ei tule semmoista niinku aggressioa, mutta kun se niin voimakkaasti yrittää sinne tulla, vaikka siinä ei ole niinku semmoista, niin ei sitä voi laittaa ihan mihin vaan. Ilman jäljelle jäävää siinä on kuitenkin se pienen verran, katsotaan siihen. Mutta toimintakyky tosiaan, niin kyllä se tuonne +2 menee. Et kyllä sillä ihan oikeasti on hyvä toimintakyky. Se pystyy ratkoa asioita, ettei se sua tarvitse ihan. Joo, ei se. Utelias kaveri ja perusrohkea noissa hommissa, mitä tässä katsotaan. On vauhdikas kaveri ja sen kanssa kannattaakin harrastaa, koska mä luulen, että sit tulee semmoinen, että se tulee kaiken. Ja se on kiva, kun se on vielä narttu siis, että harvoin nartut on noin uteliaita kuin mitä tää tyyppi on se vähän tosi semmoinen urosmainen ollut aina vähän semmoinen, niin kuin, minä menen tänne ja tein tätä. Kiva koira. Nuorempana se yritti aina tappaa itseensä, kun se puuhali kaikkea omia, mutta nyt se on vähän rauhoittunut. Tullut ehkä vähän mukaan. Mut hyvä harrastuskoira. Oikein kiva kaveri. Kiitos. Saat taitella ihan itse.